Eikö tuo teidänkin talo ole sieltä K-raudasta? Totta kai K-raudasta. Kotitalopalvelu sen hoiti luotettavasti ja täsmällisesti. Oli muuten helppo valita. Siellä on Suomen laajin talopakettivalikoima. Kahville! Minä päätin tehdä kaiken itse ja tarvikkeet hankin myös K-raudan kotitalopalvelusta. Ai niin. Velipoika muuten hommas sieltä kesämökinkin. Mitähän se äiti oikein huusi? Sankarit seikkailevat nyt yhdessä. Ming ja Garax vastassaan Taiga Jim, Mustanaamio ja Flash Gordon. Kädet liikkuvat nopilla. Avaruusalus muuttuu miekaksi. Pääkallokopterilla syöksytään seikkailuun. Leluja myyvistä liikkeistä. Valmis. Loihdi Emide vohveliautomaatilla. Ja Vaasan myllyn ohukaisjauheella herkkuhetki. Emide. Keskinäytisiä! Minä tölle saanaisin! Punski! Tonne! Salmekki, karkki, Dracula 295 plus julma maku. Kymäkseen väälää ja tumma suklaati. 4 nami, minttu, 495 levy. Naurettava edullista. Makiata mitä vaan. Kymppikioskilla saa.